Nyt ollaan kotiparturissa. Kotun kotiparturi. Tukan leikkuu. 595 plus alvi vain tämä viikko. 595 plus alvi vain tämä viikko. Eikä siinä vielä kaikki. Kun tulet ja leikkaat tukal, saat kaupan päälle turppa. Eikä siinä vielä kaikki. Saat ilmaisen autokyydin ojan pohjalla. No niin. Uppasko se siinä ole? Joko sitä niinku tulloa? Tulloko sitä? Ihan hyvää tulee. Ihan hyvää. Joo. Tässä leikellään tuossa tukka ja tukkapoisia. Näin nikkästi. Mitäs sinne ihmisten perjantai-ilta? Onko viikonloppu alkanut hyvin? Näin. Mun ihan sillä on kitissä sitä, että kun minä katson tuota ruutua, kun minä en katso tuota linssiä. Minulla on teille vastaus. Ihan vitu sama. Minä katson minne minä vittu haluan. Perkele. Niinku tuota joskus niistä kokkasvideoista, niin millä minä hämmennän kattilasta, niin minä hämmennän sitä vaikka maitopurkille, jos minä haluan. Ja sitten jotkut ei välttämättä. Niin jotkut, niin nyt jotta kitistä. Eihän minä pysty niin ja niin sanomaan sillä videolla. Minkä takia minä en pysty? Minkä takia? Käsittääkseni minä pystyn sanomaan omalla kanavalla, mitä minä haluan. Vai olenko väärässä? Päättääkö siitä mukaan joku muu kuin minä itse? Päättääkö minun kanavasta joku muu kuin minä itse? Minä en pysty sanomaan omalla kanavalla, mitä minä haluan. Ja katsoa, minne minä haluan. Joskus voin katsoa sitä sinnekin. Mutta kun minä en halua, minä voin katsoa tuota näyttää, että minä näen kauniin naamani. Mun ihan tietää joku sanoo, että itse rakasin, hei. Se menee niin, että jos sinä et rakasta itseäsi, niin et sinä pysty rakastamaan ketään muutakaan. Etteikö ole kuullut semmoista sanaa sanontaa? Eikö tässä vähän hiukset leikata tuossa ja onkohan se vaimo tuolla jossain pimeydessä? Onkohan se vaimo tuolla? Nyt tuli pimeä. Mitä? Laita valoja. No siellähän se vaimo. Minä tulin nyt. Nyt minä olen valmis. Mihin? No, mihin? Mitä vittua, mun tukka on tuolla? Missä on tukka näyttää tuolla?
Sen takia, kun me lähdetään kohta naimaan. Hiljaa pojat. No ei, ne nukkuu. Isot. No. Eikö ne nukkuu? Minä olen. No niin. Ja tosiaan, niin Suomi pisti Kanadata. Suomi pisti Kanadata lätty, ai ai ai. Kylläpä tuntuu hyvältä. Periaatteessa niin Suomella on paperilla, niin varmaan yksi isojen niin paperilla niin huonommista joukkuista, että Kanadalla, USAlla, Ruotsilla, Venäjällä, melkein kaikilla. Vituusti NHL-ukkoja, niin hei vaan pisti Kanadataan niin hattu, klätty. Vaikka näettekin välillä niin pahalta, niin eihän ne kanadalaiset edes pääse kunnon maaliin tekemään, eihän ne pääse tekemään kunnolla niin oikeasti niin pahoja tilanteita, kun Suomihan piti koko ajan ne siellä ulkopuolella, ne pääsivät semmoiselle sektorille kesä. Siinä se näkyy, kun viisasti pelastaa joukkuepeliä, niin silläkin voi pärjätä. Tosin ne on alkupelejä vasta, mutta minä luulen, että tuo joukkue topi mitalli. Ei välttämättä saata olla kultainen, mutta mitallin tuovat. Uskon. Mitallin minä uskon. Mutta katsotaan, huomenna on Slovakia ja näin. Mutta ei minä rupea jatkamaan tukalle, ei muuta kuin näihin kuvia tunnella.